No niin kaikki, moi täällä Linksuuden tänään. Täällä on porukkaa hirveesti. Täällä on hirveesti porukkaa. Täällä on ihmisiä. Täällä on hirveesti porukkaa. Kaikki nää tyypit seuraa meitä. Moi Linksu. Moi Linksu. Moi Linksu. On se, että me nähtiin Linksu. Ihan oikeesti. Linksun niin, Verlot puhuu. Puhu kaikille. Puhu ampulille kaikki. Katso poliisi! Linksun päälle! Puhu ampulille. Täällä oli kivaa, koska mä näin Linksun. Puhu ampulille kaikki. Hei, moikatkaa kaikki Tee ampulille. mulle banneri! Se tekee mun banneri. Moi. Ei voi ottaa tuon leipon Sano moi, sano ampulille moi. Moi, mitä menee? Sano moi. Ei kun sä saatkaan. Hei, mä sanon uudestaan moi. Karo. Karofy. Sano ampulille. Sano ampulille moi. Sano moi ampulille. Tappakaa mut! Sano moi ampulille. Sano moi ampulille. Hei! Miksi mulla on koko tässä mun ympäri? Ei kun minä et ota mun juomat. Tyypit makaa keskelle Jeikei kaikki vaan katso. Nousee ylös. Sano jo. Kuka haluaa sanoa ampulille terveisenä? Minä haluan sanoa. Ei vaan olkaa siinä. Päivää. Mitäs kuuluu? Se on ihan okei. Se on ihan okei. Toi on vähän liikaa energiaa. Ai on vähän liikaa. Se joi 30 Ei se oo purkkiä. juonut paljon vielä. Mä juon yhden ja tosta vähän. Toi on mun! Se oli sun. Miten ne pärisette? Älkää kuvatko mua. Lähden vaikka juokseen mieluummin. Seurata sitä. Otetaanko juoksukisa? Kato, me ollaan TV:stä. Otetaanko juoksukisa, Linksu? Linksu, otetaanko 100 metriä? Mä haluan haastatella sua. Ihana. Tää ei oo reilu! Mitä? Selek! Mennään istua sohvalle. Mennään istua kaikille. Mennään istua sohvalle. Mennään istua sohvalle. Sohva. Päälle! Kuka sohvalle? Mie tuli päälle! Kun mä haltiin se paikka. Kommentti Tupekon 2016. Tupekon on paras. Joo. Mitä? Mitä suolta jalasta? Mitä? Tää on. Mitä Karo? Se on sekasi. Mä? Hei aivan! Hei saaks vähän luvaa? Saat. Saaks mä laittaa tän tupeen? Saat. Mä irti. Siitä vaan! Sakko! Ilmapallon räjää! Tuu sun päälle! Ja tullaan päälle! Miksi te nussitte mua?